Sinisillä on ollut iloisia viikkoja siitä alkaen, kun päästiin viemään nämä kannattajakortit, ja tällä viikolla saimme sitten vahvistuksen siihen, että olemme rekisteröityneet puolueeksi, mikä on tietenkin meille hyvin merkittävä virstanpylväs. Olemme nyt 5 kuukaudessa samaan aikaan täysipainoisesti hallituksessa työtä tehden, niin myös rakentaneet Suomeen uuden puolueen, joka haluaa uudistaa tämän maan kohti tulevia vuosikymmeniä. Ja nyt kerron siis tämän puoluekokouksen ajankohdan. Se pidetään niin pian kuin se on suinkin mahdollista, ja tämä tarkoittaa 16. päivä 12. ja kuten aiemmin on jo kerrottu, Tampereella. Eli tämän voin nyt tässä kohtaa vahvistaa. Samoin voin omalta osaltani vahvistaa sen, minkä olen aiemmin sanonut, että tuolloin Tampereella asetun ehdolle tämän puolueen puheenjohtajaksi. No, ilmoitin perussuomalaisten puoluekokouksen jälkeen harkitsevani vakavasti jatkamistani politiikassa, siis valtakunnan politiikassa. Ja nyt on sitten tullut siihen, päätynyt siihen ratkaisuun, että pyrin jatkamaan politiikassa, valtakunnan politiikassa. Kuntapolitiikassa olen sitoutunut 4 vuotta valtuustokaudelle ja se politiikan tekeminen siis siellä jatkuu. Kävin syvissä vesissä ja mietin sitä, että jatkanko politiikkaa vai en. Ja tämä uusi porukka on saanut minut vakuuttumaan, innostumaan uudestaan. Ja mulla on niin tavallaan tullut se sama palo ja into tähän, mikä alun perin ajoi minut politiikkaan. Samalla ilmoitan, että olen käytettävissä tämän uuden puolueen ensimmäiseksi varapuheenjohtajaksi. Ja me halutaan tähän alussa saakka leveä kärki. Olen myös tehnyt sen päätöksen, että asetun ehdokkaaksi 2019 eduskuntavaaleissa. Tässä on niin kuin ilmoituspuoli omalta puolelta. Ja omalta osaltani niin totean, että jatkan eduskuntaryhmän puheenjohtajana, eli en hae puolueen johtotehtäviin puoluekokouksissa. Olen erittäin tyytyväinen tähän tehtävään. Miten uskotte, että tämä, että olette nyt rekisteröitynyt puolue, tulee vaikuttamaan kannatukseen? No kyllä itse katson, että mä perussuomalaisten 3% lasku gallupeissa niin viittaa siihen, että siellä on kasvavaa epävarmuutta, kun huomataan, että kyllä sininen tulevaisuus on puolue ja sille tulee puolueen johto, sillä on uskottava ohjelma, eikä se ole yhden asian liike, vaan ottaa jatkuvasti kantaa hyvin erilaisiin kysymyksiin. Nyt viimeiseksi hyväksymme eduskuntaryhmässä meidän ohjelmamme liittyen lukiouudistukseen. 20 konkreettista asiaa, miten haluamme uudistaa Suomen lukiojärjestelmää. Ja meillähän on tarkoitus, että pidämme tämmöisen kansalaistapaamisen, jossa sitten hieman ennen puoluekokousta, mahdollisesti 1,5 viikon päästä sitten tapaamme kansalaisia täällä Helsingissä, jossa on sitten näitä ehdokkaita esillä, että jännitys tiivistyy ja katsotaan sitten, mitenkä väkeä ja innostusta löytyy sitten niihin varapuheenjohtajatehtäviin, joita nyt sitten varmaan on vielä enemmän kuin tuo ensimmäinen varapuheenjohtaja.